Ja näin on tuntu sitten vanhaan Vääksyyn ja parturikampaamo Eleganttiin ja Jaana, ja sukunimi nyt meni taas tuossa. Vallius. Vallius ja Jaanan kanssa tässä toista kertaa, kolmatta kertaa tavataan, että olin eilen täällä ja sitten oltiin tuolla Lukassa tansseissa. Ja kyllä. Jaana pyöritti vähän yrittäjien kanssa jutulla siinä ja sitten tänä aamuna uudestaan ja Elegant, niin kuin huomaatte, niin kyllä se täältä lähtee. Morjens jälleen Jaana. Moi moi. No miten sun eilinen ilta meni? Kiitos, ihan mukavasti. Oli kyllä niin kuin ihan mukavat yrittäjäjuhlat ja tanssit oli kivat ja porukkaakin tuntui olevan jonkun verran. Kyllä, joo. Ja tanssimassakin näyt olevan. No joo, kyllä, siellä vähän tuli pyörähtyä. No miten, palataanpa tähän asiaan, eli tähän kampamoparturikuvioihin. Niin sä oot ollut nyt useamman vuoden alalla ja kuinka pitkään täällä Vääksyssä? Vääksyssä on ollut kaiken kaikkiaan niin kuin alalla 15 vuotta, että 5 vuotta olin vierailla töissä ja 10 vuotta nyt on ollut tässä niin kuin omalla niin kuin tontilla, kyllä. Sanotaan näin. Ja miehet ja naiset ja lapset ja nuoret ja kaikki on tervetulleita tähän. Kyllä, Eleganttiin ihan, sitten. Joo, ihan siis. Toiveita sinun toteutuksessa tekemään toiveita. Niin, näin on, kyllä. Onko sulla miten, kun on näin pitkäänkin ollut, niin koulutatko sä ittees millä tavalla? No pyrin käymään keväisin ja syksyisin aina koulutuksissa, että tuossa Lahdessa ja Helsingissä on näitä paikkoja. Missä eli tarpeenko mukaan? Kyllä. Mikä tekee sen tarpeen? No kyllä sitä niin kuin tietysti haluaa kehittää itseensä aina että niin, ja uusia tuulia käy vähän katsomassa. Että välttämättä täällä ei aina ihan täysin niitä uusia tuulia ihmiset halua, mutta kiva niitä on kuitenkin käydä katsomassa. Ja on erinäköisiä koulutuksia, että on leikkaus ja väri ja kampaus. Ja, et, ihan oman mielenkiinnon ja asiakkaiden niin kuin puolesta, niin haluan kouluttaa itse. Kyllä, ja hyvähän se, sitä on kuitenkin kivasti kertoa, että jos vaikka joku ei haluakaan, niin kertoo tämmöisiä tuulia, mitä tuolla maailmalla pyörii nytten, että sehän voi herättää vaikka tekemään ihan uuden. Näin uuden. On, kyllä, ihan. Mitä sulle kuuluu, mitä kaikkea sä teet? Minä teen niin kuin ihan kaikkia, siis permanentit, värjäykset, leikkaukset, kampaukset, erinäisiä hoitoja teen myös, että hiuksiin ja aika laidasta laitaa. Pidennyksiä en tee, että niitä aikoina teen, mutta niin, ne jotenkin koin työlääksi, että niitä en ole nyt tehnyt vuosiin. Että. Joo, toi permanentti nimittäin oli mulle semmoinen, että sitä on jotkut kyselyt tulee ja on tiettyjä kampaamopartureita, että mitkä ei tee ollenkaan permanentteja enää. Kyllä, meillekin täällä on niin useampia permanentteja, siis noita kampaamoja, jotka ei enää välttämättä tee, että se on vähän niin kuin jäänyt. Ja sitten sulla tosiaankin käy laidasta laitaan, kerroit heidän kun tavattiin, että 3-vuotias on nuorin. Joo, kyllä, joo. Ne on ihan siis tosi mielenkiintoisia ja hauskoja, että koskaan ei voi tietää, että kun se asiakas käytti niin kuin menneen, että mutta tämä tapaus oli kyllä aivan suloinen, että ei ollut mitään ongelmaa, että ihan kuin vanha tekijä. Juuri näin. Joo. Mitä hei, miten sä markkinoit itseäsi? Mistä ihmiset tietää tulla tänne sun luo? No melkein puskaradio on niin kuin tällä hetkellä niin kuin minun se, mikä niin kuin tavallaan niin kuin on paras väylä. Näin. No miten sulla on, jos mä soitan sulle nytten tiistaina, että onko aikaa iltapäivällä, niin löytyykö niin nopeasti vai onko sulla minkälainen tilanne? No tällä hetkellä tilanne on, että ei välttämättä löydy, että niin se on kyllä sattuman kauppaa, jos löytyy, että kyllä ne melkein menee sinne 2 viikon päähän useimmiten, että ne iltapäivät on aika suosittuja. Joo. Aikoja. No, mikä näköinen näkemys sulla on? Onko tällä Vääksyssä riittävästi töitä kaikille kampaamon partureille ja osaatko sä sanoa, että minkä verran teitä on täällä? Minä luulen, että meille kaikille kyllä on, koska niin jotenkin minulla on vain sellainen mielikuva, että kaikki on työllistetty. Meitä on 5 kappaletta näin tälleen kylällä kampaajia, että ja parissa on sitten useampi työntekijä, että kyllä meitä ihan sellainen mukava ryhmä on.
Just. On, että. No, teitä on sitten täällä joku 5, mutta minkä takia kannattaa tulla juuri Jaanalle? Elegantti, parturikamparoitavaksi. No, täällä on tämmönen lämminhenkinen niin kuin ilmapiiri käydä, että kyllä niin kuin sellaiset ihmiset tykkää tulla, että on yksin, että saa niin kuin sellaista aika niin kuin henkkohtaista palvelua, että ei tarvitse niin kuin ajatella, että no kukahan tällä hetkellä tekee ja just. Niin. No mitenkäs, eilen tanssittiin ja tänään on kuulemma Tallukassa siellä, en tiedä onko useinkin, mutta tänään on ainakin 1-5 tansseja tuossa opetellaan, niin mitenkäs, Jaana, kiinnostaako lähteä mukaan katsomaan Tallukan tanssiopetusta tänä päivänä? No tänään ehkä on sen verran kiireinen päivä vielä tuossa loppupäivästä, että niin ehkä nyt jätän väliin nämä tanssikurssit. Eilen tuli tanssittua niin. Tallukassa ihan kyllä, mukavasti. Kyllä, kyllä, näin on. Kiitoksia tästä, kiitoksia yhteistyöstä ja oikein mukavaa kevättä sinulle. Kiitos samoin myös.